Alright, hei morota. Lähti taas Gaming of the Century. Mitä? Joo. Attack of the B-Team on homman nimi taas. Ja tälleen. Mitä me tehtiin viimeksi? Tarvittiin tehdä noita Witcherin juttuja. Food plus. Natura, Witchery. Eggia, Wheat. Oh yeah. Meillä tässä on tää kanameinikin menossa, joo. Voi hitsi, mikä tuolla? Onks tää joku örkki, jolla on tämmönen sika päässä? Lentävä sika. Tais olla. Käydään vähän nukkuu. Nukkumassa. Zettaa naamariin ja sillai. Noni. Ei. Duk. Täältä, kyllä. Item duct. Siihen tarvittiin hardened glass ja siihen tarvittiin obsidian. Joo. Obsidiani oikeesti, joo, juman kautta. Pitäis tää joku automaattinen obsidian farmi. Ja nyt minä menen tänne. Oh no. Siellä on ördebörde. Miksi sinä tulet minun kimppuuni? Ei tuu enää. Ouch, ouch. Alko tulpi. Siitä lähtee. On muuten huono miekka. Ei tää mitään damakeista. Joo, nyt on hienoja puita täällä. Hautakiviä kaikkea löytyy. Cool. Cool beans. Pistetään noi tonne. Pistetään toi parliisitski tonne. Pistetään tääkin. Vähän tollasta. Joo. Meillä pitäisi olla noita... Noita. Mitä nää? Oh fuck, toi räjähtää kohta. No ei saa, että... Säplingejä täällä jossain. Eiks mulla ole niitä aika paljon? Onhan tossa noin vähän se. Katsotaan, pystyykö noit polttaa. Niistä saadaan sitten wooden ashia tätä. Ja niillä tehdään sit jotain siistiä, en tiedä miten niitä, jotain mukavaa. Mukavaa tehdään niillä. Ajaa. Multa loppuu tavarat. Tää on tommonen niinku... Eiku niin, sitä pystyy ihan normaaliskin tossa. Eiku hetkinen, joo joo, mä olin pistänkin tänne. Joo. Pistäis tonne noin. Hei, mitä? Kuiklime. DJ Kuiklime. Kuiklimetsi DJ, joo, padaa vaan. Ai hitto, tossa puuttuu juttu. Katsotaan, mitä. Nohan mulla. Ei hitto, mulla on netherbrickkejä vaan. Petskele. Niin mä taisin saada tätä näin tuolta netheristä puuta. Joku vaan pisti kommenttiin. Pitääkö katsoa? Pitääpä käydä katsomassa jossain vaiheessa. Jos mä hakkaan ton pois, niin tyhjeneekö toi? En tiedä. Vedetäs vähän leipää. Onks mun siide? Ei oo. Kanna sano, kot, täällä oli 6 munaa kuulemma. Mihin mä nyt munia tarvii? Ai niin, mä tarvin tohon mutandissiin. Sitten mä tarvin tota green dyeta. Mandrake rootia. Hint of Reapers. What the fuck is that? Joo. Ei mitään. Jätkät munii tää.
Just niin. Ettekö lähde karkuun sitten? Perä kirveellä niskat poikki, jos lähette. Ihan hetki vielä. Noniin. Mennään takaisin mökkiin. Jää vähän mutandissiin. Tätä. Ei hitto! Kaadetaan tuot yks puu. Kaadetaan puu pois, niin saadaan tehtyä charcoali. Vähän se. Mahti juttu. Noin, pistäis tonne. Plöts. Niinku tohon ois pitänyt pistää niitä juttui. Jugei. Jaarei. Gleijaarei. Tohon noin, niin sieltä ois tullu semmoset jutski. Jutskaa putskaa. Eikä niinku... Hint of Rebirth. Tommonen. Putteli pitäis tulla tosta noin. Mitä siihen tehdään? En tiedä. Hei, miksi ei tullut? Miksi ei tullut? No nyt tuli. Mitä? Ei tullut. What? Vai pitääkö olla spruse? En tiedä. Ei tää nyt ihan oo sillä sellainen, niin kuin tässä kerrotaan. Only a chance that hint of rebirth will create. Joo. Eikö siinä vaan chance, että on kuonut? Anna mulle. En mä tämmöstä ollu. Ei pidä lähteä lottomaan näköjään. Mikäs tää? Flurp? Okei. Anna mulle jotain siistiä. Ei antanut. No katsotaas toi. Mikä se mutandisi juttu nyt oli? Se meni jotenkin silleen. No nyt hei, lataa vähän nopeammin. Eikö minä vähän jumitan? Joo, eli tarvitaan noihin reunoihin tätä ashia. Keskelle munaa. Yksi mandrake-ruutti. Tuohon noin. Sitten tonne alas tulee niitä ihme juttui. Mikä se toi bone mealikö? Eiku mitä? White die. Tai bone meal, okei. Okay. Pistää bone meali, kun mulla sitä vissiin on jossain. Sitten kaktus, green ja... Sitten tarvitaan semmonen... Helveti... Ei tämmönen. Eikä tämmönen. Eikö mitä hittoa? Joo, niin. Hint of rebirth. Ei nyt onnistu. No voi, juman tseikeli. Näyttää vähän nyt huonolta. Joo, mitä hittoa? Pistetään nää tonne. Tuleeks tosta mitään? Ei tuu. No ei jumakaata, loppu jutut. Otetaas noin äkkiä pois, tosta pitää tehdä lisää noita. Mites noit tehtiin? Ei juusku... R-stä tuli. Kleitä tolleen, alright. Onks mun normaali crafting table täällä? Ei oo. Tehdäänpä. No tehdään tosta ihan normaali sittenkin tommonen. Pistetään se vaikka... Vaikka. Missä tohon reunaan? Joo, tuot tulee. Eiku miten päin meni näin päin? 57. Eikö se riittää? Niin, no joo, tehdään ne täällä.
Ihan sama kumma se tekee. Hui hitto! Mihin ne meni? Tonne. Eikö se pystynyt tää tekemään? What? Come on. No ei sitä. Tehdään täällä sitten. Noni. Joo, siinä vähän aikaa kestää. Onks mun oha muu tää dörtti? Käydät takapiha vähän tasottamassa. Tänne tehdään se rumpurinki. Hipit voi tulla rummuttelee tänne sitä. Ihan onnissa. Kärsäkää vähän lisää jostain. Tonnekin voisi tehdä tota maanalaisen käytävä, missä pääsisin. Niin ei tarvitse sitä yläkautta mennä. Joo, onks muuten muut siistiä? Otetaan vähän cobblestonea. Mikä kirja tää on? Ei, tommonen juttu. Ah, yökin tulee. Yö tulossa on. Eiku niin, olihan mun tommoset puut juttu. Ton näköistä puuta siis. Eiku niin, mulla ei ollut noita. Aivan. Aivan joo. Eiku mulla hammuta niin sitä. What? No ei siinä mitään, tähän lisää. Pistää tohon noita ja noin. Mihinkään tätä käytetään? Used. Sillä tehdään oil of vitriol. And what the fuck is that? Miksi sitä käytetään? Diamond vapor. Mihin näitä käytetään? A dirt of purity. Oh wow. Armor protection puppet. Oh what you are. Mitäs tää on? Refine the evil. Okei. Mitäs sitä tehdään? No, se on varmaan sivutuote. Aha, pitää käästä ikään vähän tunkkaa tuikkaa jossain välissä. Tunkkaa tuikkaa. Örkki ördää. No voi jema, tsegeli. No. Kohtun tasainen takapenkki. Takapenkki, mikä tää takapiha? Ihme nää jutut, nää kukat. Saatana. Kun ei voi mennä rikki, kun se pistää blokin päälle. Se on varmaan hyvä. Tälle alkuun. Siihen sitten semmonen hirveä rinki. Kaikennäköistä hullua tohon noin. Tähän campfire tohon noin ja sitten semmosia hieroglyfejä vedetään tohon noin. Sitten ihmetellään elämää. Mikäs toi? Smelteri. Hei, mä en nyt halua tollasia. Vai riippuuko se oikeesti noissa niinku saplingeissa? Niitä voi olla. Kun niinku kertoo, että se on niinku pieni chanssi. Pikku chanssi, että voi saada tommosen. En tiiä. Ehkä niitä joskus saadaan. Pitää tutkia asiaa. Joo, nyt mennään. Mä kyllä luulen, että meidän pitää tässä se puufarmi ja sitten se automaattinen jargala-systeemi. Sen verta paljon menee tuota jargalia noihin juttuihin. No, taas ne on muninut tänne. Ja sama juttu, jos liikutte, niin tulee kirves niskaan. Paikka. Missä mun tossa on?
Kiitos. Zetanaamio. Oh yeah. Oh yeah yeah. Mikäs meininki täällä alhaalla oli? Niin, täällä on tämmönen meininki vielä. Hitto tossa tota Yogscast Complete Packissa, siinä on tota... Siinä on toi... Guar. Ai suottana. Oli erittäin siisti. Pitäisikö meidän tehdä tota Anvil? Ei pidä, en mä jaksa tehdä. Paljon meillä on tota... rakettikomponentteja. Compressed alumiin bronssi löytyy iron. Mitä siihen tarvittiin tota? Heavy duty plate. Siihen tarvittiin steel alumiin bronze. Eikä steel alumiin bronze. Okei, mulla on kaksi noita tossa noin. Miksi tää on bronssi? Tietiks näin? Juu. No siitä saadaan jonkun verran vähän kompressoitu juttuu taas. Ai hitto, mitä pitää tässä NASA workbenchi. Niin ainakin. Hold your horses. Katsotaan seka. Hei, on tullut helvetti sen. Tule pois sieltä. Miksi ei tule pois sieltä? En tiedä. Joo. NASA workbench. Alright, onneksi siinä on vaikea tehdä. Tarvitaan 4 näitä stiilejä. 1, 2, 3, 4. Loput voidaan pistää tonne. Muut ei tarvitse joo. Oho. Ja mitä? Pistämme stiili sinne. Piti vaan olla tolleen päin. Okra tokra, onks mulla advanced favorite? Ei oo. Mun pitää tehdä semmonen. Mä tarvitaan sen repeater tai joku vastaan, mikä se oli? Joo. Stone, 2 tortsi. Olisiko mun tää tsäkä? No ei oo, mitä hittoa? Oliks ihan normit stone? Eikö ihan tommosta smoothia? Käydään vähän keittämässä. Eikö olisiko mulla tuon rakennustarvike laatikossa? No ei, mitä hittoa? Ne on täällä. 3. Eikö ollu? Joo, 3, 2, 1. Kyllä, kyllä. Näin vedetään. Sale olisi jossain laatikossa muuten advanced favorit. No mut hei, tarvitaan ne torkelit. Kiitos. Tuohon noin tollanen, niin tarvitaan sitä poveria tähän näin. Onks mun noita dynamo jossa? Missä mun kaikki dynamot on? What? On se täällä näin? Täällä on yksi. Mulla nyt pitäisi olla kaksi. No on näitä kaksi. Otetaan tosta toi koali. Joo, ei täällä ollut favorit yhtään. Mun noit me tarvitaan. No täällä on vaan yksi. Onks tää mitään muuta me tarvitaan? Tollanen. Ei oo muuta. Yes. Dynamo tosta. Mistä dynamo tuohon? Niistä tarvii... Ei jumakaan, tässä tarvii kaikkea turhaa. Buketti. Pistäis vielä tuon käteen.
Yksi, kaksi, kolme. Emmettä, mitä hittoa tuohon just pistin sitä. No, ja sit siihen tarvitaan poweri. Eiks tää kaikki ole ok? Pistä vähän charcoalia. Jees, kohta meillä on yksi tai kaksi. Advanced flavoria. Yksi. Sehän riittää meille. Kiitos. Nyt me voidaan pistää tänne näin. Neljä reunoihin. Noin. Tonne yksi tollanen. Toi menee keskelle. Mitäs tonne ylös menee? Crafting table. Tarvitaan yksi liivere crafting table. Okra. Tätä tosta. Tuohon. Noin. Noin. Ja jysäytetään se johonkin. No, ei saada keskellä. No, se on se. Seitan on siistiä. Seitan on siistiä, joo. No, pistetään se tohon. Se on NASA Workbench. Cool. Tier 1 rocket. Siihen tarvitaan tosiaan niitä heavy duty plateja ja kaikennäköis muut hullu. Tuohon tulee pari tommoista rakettispakettimoottoria, sit tulee heavy duty plate ja sit tulee nose cone ja semmottiis. Mut eikä se mitään. Ihmetellään lisää jossain vaiheessa. Katsotaan siellä päin lisää. Okei, en muuta. Nähdään jossain päin tälleen. Moro.